Remo täällä ja monien vaiheiden jälkeen EA lopulta piti lupauksensa ja antoi nähtävästi vähän useammallekin kuin olisi tarkoitus ja sitten tietysti saattoi olla jotain virheitäkin siellä joukossa, niin tämän 99 John Scottin ilmaisena pelaajana, jota ei voi myydä, vain ja ainoastaan käyttää. Ja tämän kunniaksi myös minä sen sain, mä pelasin sitä vastaan viikonjoukkuetta vastaan pelin, voitin 12-2 supertähdellä, sivuhuomautus, ja näin ollen sitten, kun tämän Scottin sain haltuuni, niin totta kai oli pakko alkaa testaamaan sitä. Ja tämä video onkin semmonen kuin kahden ottelun verran ykkösdivaria, John Scott testissä, 99 Scotti. Ja tässä videossa mä pistin sen koko jengin ykköskenttään ja ykkösylivoimalle ja katsoin, että mitä se sai aikaan. Ja voin sanoa, että oli kyllä aika biistimäinen suoritus siltä kaikin puolin. Tosin sillä oli yksi heikkous ja se oli sen kuntotaso, mikä oli aivan farssi, siis täysin, mutta siitä huolimatta se on kyllä aika dominoiva pelaaja. Mut kaiken kaikkiaan siis näihin kahteen peliin lähetään jälkikommentaarina. Mulla oli alun perin tarkoitus tehdä tää suorana kommentaarina, mutta nyt mä tein tää jälkikommentaarina. Jotenka tästä lähtee siis valmiiksi editoitu versio liikkeelle nyt. Eka niistä peleistä tuli tämmönen kuin Kopperzlov, joku Black Hat joukkueen nimi vastassa, ja totta kai kaikilla muillakin on nykyään se Scotti siellä parhaana pelaajana. Ja tässä kun mennään ykkösketjussa, siis näkyy Scotti aloituksessa, ja heti Wheeler pääsee tolppaa tässä näin. Ja siinä on hyvää puolustuspeliä. Lars on kuitenkin vähän lämäri harautusta viivalla, ja ensimmäisen erän puolivälissä 1-0 johtomaali. Sitten kun tilanne jatkuu eteenpäin, niin loistava lätty poikkikentän syöttö Blake Wheelerille karkuun, ja hän yrittää tulla maaliin sieltä, mutta taas tolppa. Wheelerillä 2 tolppaa aikassa erässä. Tilanne jatkuu vielä Duchennelle hyvä paikka siinä, mutta ei mennyt. Sen jälkeen Scott näyttää täydellistä jyräysvoimansa, ottaa väkisin siitä Stoneilta kiekon pois, ja tulee ja maila katkeaa, kun se on niin järisyttävä pommi, niin maila katkesi siinä samalla. Ja Scotti, kato kun se jatkaa sitä taistelua vielä ilman mailaa jopa, kun se on niin biisti. Ja vielä lopulta tulee siinä tekopaikka Larssonille vielä maali eteen. Ja tilanne jatkuu siihen asti, kunnes Jack Eichel maalin takaa rystyllä etukulmaan. Ja jätkää jopa kattelee sitä. Eikö ole nähnyt aikaisemmin vai mitä? Miller ihan kahville siinä. Ekaren loppupuolella taas vähän jyräystä siellä. Ja lopulta pomppii kiekko Kuznetsoville ja 3-0 peli. Ekan erän jälkeen. Mä oon vienyt tätä. Ja loppujen lopuksi tällä jätkällä ei ollut paljon paikkoja tossa. Kuten taas Tykkää tykki sieltä lähti, mutta ei mennyt mihinkään. Ja tää jätkä tuli maaliin aika aktiivisesti tuolta. Vain hyvin harvoin se kostautui sitten lopulta, kun näitä paikkoja vaan satelee tässä siinä ohi. Ja jälleen lätyillä läpi. Lätyt oli nyt tässä pelissä rautaa ja niin on myös rystyveivit, kun Stone pistää peli jo 4-0. Se jätti ohjaimen sikseen hetken ajaksi. Tosin se palasi siihen kyllä vielä, kuten tässä taas läpi ajon se otti tuolla. Ja siinä oli se toinen erki jo 4-10 suhteessa, niinpä. Ja siinä tulee taas kiekuriisto, ja kattokaa kuinka paljon kellossa jäljellä, ja Scottin tossa näkyy sitä kuntotasoa. Myös Scottin skurinalaisuus, koska tossa oli sen vastustajan Scotti nyt sitten taas. Ja tässä tilanteessa Kuznetsov pääsee tekemään käytännössä identtisen maalin, kuin mikä sen 3-0 maalikin oli. Tilanne jatkuu tässä, niin tää oli loppupelin kuva. Hän oli hyvin agitoitunut käytännössä koko kolmannen erän viimeisen puolikkaan. Kun tässä Scotti paikassa, mut ei saa vielä. Ja enää 8 minuuttia aikaa Scottilla tehdä maali, kun ei tostakaan mennyt. Ja tää oli käytännössä jatkan ainoa hyvä paikka tuossa pelissä, voitteko uskoa? 39 sekuntia jäljellä, mä otan aikalisän. Peli on 5-0, mutta Scottin on pakko saada maali. Sieltä kun lähtee veto, ei, vaan se koukkii itsellensä lisää boksia tässä koko käytännössä. Sieltä vielä lisää, ei mee edes lämärisyöttö sisään. Ja vielä ylivoima jatkuu. 13,8 sekuntia jäljellä, ykkös ylivoima sisään. Nyt Scotti odottelee viivalla. Mä en kuitenkaan vetänyt suoraan sille, vaan siihen niin, mutta ei vielä saanut 10 sekuntia aikaa. Silloin kiekko siellä maalin takana. Mä kuitenkin karvaan sen. Scottin on pakko saada maali. Ai, tykkä. Pum! Ja näin John Scott pistää loppulukemat 6-0. Kausirekordi 6-1-0. Ja 6-0 voitto tästä. Sillä jätkällä ei ole mitään palaa. Koska Scott. Koska Scott. Mutta joka tapauksessa se oli eka peli. Ja tästä toiseen. Sieltä vastaan tuli Samp 1, Lam Lam joukkueen nimi. Ja yllättäen jätkällä myös Scotti täällä. Oho. Mutta kumman Scotti tulee olemaan se dominoivampi. Kun tästä taas lähtee aloituksesta liikkeelle.
ja Scotti saa ensimmäisenä kiekon haltuunsa. Ja näin käsittämättömällä voimallaan syöttää siihen aikkeelle. Ei osaa ottaa syöttöä vastaan, mutta sen sijaan Staali osaa. Ja Scottin huikeasta pelirakentelusta peli yhteen ollaan ja jostain syystä tämä äijä ei lähtenyt. Kuten Scotti taas kiekossa, sillä on niin pitkä maila, se on niin ulottuva, mutta tossa taas se luistelu näytti niin hitaalta, kun tää maila hylätään maalivahdin häirintänä. Mutta tää jätkä sen sijaan sai paikkoja, toisin kuin se edellinen, jo tolppa sille siitä, kun tässä tulee kaikkien aikojen PM. Okei, mä oon noin nähty aikaisemmin, mutta tosin on todettava se, että kyllä jätkäkin sai varsinaisen PM siihen perään kyllä. Että siltä pohjalta. Ja sitten kun tässä ensimmäinen eräkin vielä jäljellä sitä 3,5 minuuttia, niin sitten peli onkin jo yhtäkkiä tasan. Mutta sitten, Scotti tulee kiekkoon ja pelirakentelu jatkuu ja mä oon taas johdossa, koska John Scott. Ja näin ensimmäisen erän jälkeen 3-2. Se oli paljon tasaisempi, että tää peli niin kuin aluksi näytti siltä, se veipä peli tuossa alussa. Mutta sitten tuleekin rystyveivi jo toinen erän loppupuolella, siinä oli iso harmaa vaihe, kun täällä taas Scotti. Kattokaa, se odottelee siellä kuin haamu ja varkain iskee jätkä jo 5-2 niin dominoivasti. Sen jälkeen Larsson käytännössä suoraan vaihdosta läpi huikealla nopeudella ja 6-2. Ja heti seuraavasta aloituksesta jätkä on huolimaton. Staal, siitä niin pokeella kiekko. Ja sieltä tulee manuaalinen rystyveivi, tai no oikeastaan automaattinen, niinpä niin. Kun tässä taas jatkuu, Staali. Kun peli on 7-2, niin voidaan vedellä vaikka ihan junttilämäriä, mutta tuossa on se kuntotaso taas. Se tulee tohon noin. Joten 8-2 toisen erän jälkeen. Ja lähdetään vähän jyräämään Scottilla vielä loppuus kolmanneskin erässä. Sen Scotti ei kyllä onnistunut. Tossa mä karvasin siltä kiekon pois. Ja tossa sen Scotti menetti kiekon niin paljon, että Vlasic pääsi vähän niinku mukkelismakkelismeiningillä vetämään ilman veiviä maalin. Vielä 5,5 minuuttia jäljellä. Niin, Scotti osaa myös rakennella nähtävästi peliä aika hyvin. Syöttäminen paranneltu huimasti. Kun täältä tulee Scottin highlight reel... Mitkä veivit? Niin veivi, että like a boss. Ja tästä peli 10-3. Ja vielä viimeisellä minuutilla lätyylä Staali läpi. 11-3. Ja vielä tässä aloituksessa. Kun Stone pistää Niederreiterille ja kiekko sinkoilee sinne tänne ja peli 12-3 ja siihen se päättyy. Siihen se päättyy. John Scott, siinä se jätkä on. Lopulliset tehot kahdesta pelistä. 3+3. Keskimäärin 3 pinnaa per peli. Se on parempaa kuin Gretzky 80-luvulla. Kun lopulta tääkin peli repes aivan täydellisesti. Ja kaiken hyvän lisäksi John Scott on tähdistössä. Tosin hämmentävästi nollalla taklauksella, mutta kuitenkin joku Jordan Stahl 5+1. John Scott 2+3 tehopisteet. Kyllä se oli sen viikon joukkuetta vastaan käydyn ottelun arvoinen. Tosin siitä varmaan vai jotkut muutkin sai tätä, mutta katsotaan tähän sitten videon loppuun, että miten mä oon pelannut näillä mun pelureilla, mitä tässä 2 miljoonan vaagirijoukkuessa sitten on ollut, niin online-tasolla. 26 peliä tällä koko joukkueella, siis tullut pelattua nyt, kun Hoffman lensi sieltä uloskin vielä joukkueesta. Niin kyllähän tuossa 2 peliä ja 6 pistettä. Sitten kun katsotaan täältä näin näitä pisteitä, tässä on näin, jolloin 26 peliä, ne on nostettu siihen, just siihen 2 miljoonan coinsin vaagirijoukkueeseen. Aika hyvin Vlasic ykköspakkiparas melkein piste per peli, Niederreiter kolmosketjus melkein piste per peli, Duchene kolmosketjus melkein piste per peli, samoin Wheeler, Staal ykkössentterinä 37.86 pelissä, se on aika hyvin. Kakkosentterillä Kesslerilläkin yli piste per peli siellä, Stone nelosketjusta, noin hyvät pisteet. Ja jatkuu pakeilla, Aikkeella 51% 40 pelissä, untradeable. Ja jatkuen Riley, nyt no se on kolmas parissa. McDavid yli piste per peli ykkösketjusta. Jatkuuko Forsberg? Vähän vajaa piste per peli kakkosketjusta. Ja sitten Lindholm vielä päälle ja viimeisenä Kuznetsov Vertin lahjoituksena. Tässä siis nämä joukkueen pistesaldot. Tosi maalivahtikin, mä pistin Bishopin tämän pelin jälkeen myyntiin, että sieltä häviäisi ne statsit sieltä. Joten tässä oli siis John Scottin ensiaskeleet Archipelagossissa. Mihin matka vie? Emme tiedä, mutta näin dominoivan esityksen jälkeen ei edes tohdi pistää YouTubeen isompaa kamaa kerralla, koska jätkä säkenöi niin paljon, että varmasti kaikki te muutkin sokaistuivat täydellisesti. Näkemiin tältä erää.
HUTin ykkösdivarin jälkikommentaarioiden parista.